Millä tasolla tätä koulutusta tällä hetkellä eniten tarvitaan? Se pitäisi aloittaa sieltä ihan tästä akateemisesta tasosta niin, että päästään ensiksi tekemään ja suunnittelemaan noita oikeita taloja tai oikein suunniteltuja taloja. Mutta sitten jatkossa se pitäisi mennä läpi koko ammattikorkeakoulun ja ammattikoulutasojen ja sitten se pitää saada vuorovaikutukseen niin, että ne asiat, jotka siellä matkalla on tullut eteen, niin ne sitten heijastuisi sinne yliopistotasolle asti. Onko Kouvolalla Uudinnon-hankkeen puitteissa edellytyksiä tällaisen jatkuvan koulutuksen järjestämiseksi? Kyllä on, että mä ollaan nimenomaan täällä, niin mulla ainakin oli ihan positiivinen kokemus tämä keskustelu Timo Ollin kanssa, joka on täällä ammattikoulun rehtori, ja heillä on jo asiat aika pitkälle ikään kuin sillä lailla järjestyksessä, että tämmöinen oppisopimustyyppinen koulutustapa voitaisiin aloittaa aika piankin. Ammattikorkeakoulun puolella meillä on vielä vähän töitä, mutta että on täällä mun mielestä halukkuutta ihan kohtuullisesti. Ja sitten kun ottaa vielä Kotkan siihen mukaan, jossa on tämä rakennussuunnittelu, opetus jo olemassa, niin se materiaali puu sinne sitten myös omaksi teemaksi. No, miten me voisimme oppia saksankielisen Euroopan tällaista kisällimestarikoulutuksen kokemuksista? No siellä se on 2+1, eli siellä ollaan ensiksi pari vuotta ihan tekemässä niitä päivän rakenteita, sen hetkisiä niitä kohteita, ja sitten mennään koulun penkille. Ja se on tekemällä oppimista hyvin pitkälle aluksi, ja sitten teoriaosat otetaan mukaan sitä mukaan, kun motivaatiota rupeaa tulemaan opiskelijoille, niin silloin se on äärimmäisen tehokasta toimintaa se oppiminen. Ja siinä mennään ihan kisällikuviosta, eli ensiksi saadaan kisällikirja, ja sitten kun on riittävän pitkälle tämä opetus ja oppiminen mennyt, niin silloin tehdään mestarityö, ja sen jälkeen tämmöisellä mestarilla on kyllä aika vahva itsetunto mennä sanomaan asioita työmaalla, että miten tämä homma pitää tehdä. No täällä Kouvolan seudulla on tällä hetkellä satoja paperialan ammattimiehiä jäänyt työttömäksi tehtaiden lopettamisen myötä. Voisiko näistä ammattimiehistä tulla myöskin puurakentamisen osaajia, esimerkiksi suunnittelijoita täydennyskoulutuksen ja uudelleenkoulutuksen kautta? Joo, tämmöisen muuntokoulutuksen, niin kuin sitä kutsutaan tässä tapauksessa. Jos meillä on tämmöisiä suunnittelijoita, jotka on jo paperikoneen kanssa ollut suunnittelutehtävissä, varsinkin sellaiset, jotka on näiden energiaratkaisujen kanssa ollut tekemisissä, niin se alue, mikä tässä puurakentamisessa on se meille suomalaisille ehkä se kaikkein sellainen potentiaalisen jatkokuvio on tämä talotekniikan mukaanotto. Niin muuntokouluttamalla näitä paperiteollisuuden osaajia, joilla on tätä energiakoulutusta taustaa, niin heitä mun mielestäni pitäisi muuntokouluttaa ihan ensiksi. No, kiinnostaako puurakentaminen puutuotealan nuoria? Onko puurakentamisen ja puualan imago ikään kuin vanha, joka ei vedä nuoria koulutukseen riittävästi? No, se voi olla vähän vanha, ja silloin pitäisi miettiä uudet työkalut, eli ei enää nämä perinteiset työkalut pitäisi olla se pääteema, vaan pitäisi mennä tähän ICT-tyyppiseen toimintatapaan. Meillä on olemassa ihan tämmöisiä robotiikkaan liittyviä työstöyksiköitä, jolloin pystytään sieltä arkkitehdin 3D-kuvista siirtymään CAD/CAM-kuvion kautta ihan tänne CNC-tasolle, eli siellä millin tarkkuudella pystytään työstämään erilaisia tuoteosia. Luulisi se kiinnostavan tulevia uusia nuoria puuseppiä, että miten tietokonetta käyttäen saadaan erittäin mittatarkkoja tuoteosia. Saadaan digitaalisuutta ja älyä puurakentamiseen ja tavallaan tähän tulevaisuuden rakentamisen malliin. Puulla on se etu, että siitä saadaan erittäin mittatarkkoja tuoteosia, paljon tarkempia kuin betonista ja jopa tarkempia kuin teräksestä. Ja näin ollen niin se mun mielestäni pitäisi olla hyvin hyvä houkutin sitten näille nuorille, jotka haluaa semmoisen osaamisalueen, jossa he pystyvät sitten näyttämään muutakin kuin pelkän sen ICT-osaamisensa, eli soveltaa sitä.